pello yli tulee tuolta. Kaks äijää. Tää oli huono idea! Hyvä häntä, kun nuo juoksee pellolla, meidän ei tarvi juosta pellolla. Joo. Mä muun se toinen. Sehän se ryö. Justiina sitä juoksit eteen! Ei helvetti, justi eteen juoksit. Mennään pannupaikalle. No niin. Here the face of. Ei mitä, vaan jo ammuttu jousterilla niistä. Siinä ei pitkään mennä. We're gonna beat your fucking ass. Joo, laita. We're gonna beat your ass, bitch. Fuck you, fuck you. Pääsi joku kattoo tätä, niin. Tällä tämmöset. Hyvin mielenkiintoista.